ja puvut vie ylös, ettei roiku. Hyvä. Sit menkää valmiiksi. Muistakaa kuunnella musiikkia, nauttikaa ja oikeasti eläytykää. Annatte kaikki reviin. Hyvä, menkää lähemmäs. Tsemppiä likat, nyt täysillä. Nauttikaa. Lilja, hengitä. Ja suora, ihan suorat kädet. Hyvä. Ja... Ella, saat sä heitä tykättä pidemmälle. Saimme palata 6. asentoa aina siellä liikkeiden välissä, niin? Meneekö tää käsi 3:lla vai 4:lla? Meillä on 6 kertaa viikossa treenit 3–3.5 tuntia. Kyllä mulla mun mielestä riittää aika ihan hyvin harjoitella niin paljon. Annika, ihan tiukat kädet, paina jalkoja lattia kohti. Koita kannattaa niskaa, älä päästä päätä taakse. Esimerkiksi torstaisin meillä on aamutreenit ja ne alkaa 7.30 ja loppuu 9.30. Ja sitten tytöt käy koulussa siinä välissä ja tekee ehkä muutaman läksytehtävän, mitä kerkiää. Sitten alkaa uudestaan treenit 15.30. He jatkaa siitä kello 18 baletille ja sitten kello 19. Loppuu torstain treenipäivä, että se on pitkä päivä. Kuuletteko te itse, millainen ääni tuosta akrobatiasta kuuluu? Tum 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 tum. Niin, meneekö se yhtä aikaa, jos teistä kuuluu tommonen ääni? Uudestaan. Tässä joukkueen voimistelussa hienoa on se, kun mennään yhtä aikaa. Mun unelma joukkueen voimistelijana olisi voittaa maailmanmestaruus ja menestyä hyvin kaikissa kisoissa. Jos vaan tekee tarpeeksi paljon töitä, niin kyllä se maailmanmestaruus varmaan sieltä tulee. Voimistelu on niin kuin varhaisen erikoistumisen laji. Tässä lajissa pitää vaatia tytöiltä niiden omaa niin kuin parasta suoritustaan. Ja tässä pitää olla nuorena tosi niin kuin huipulla, että 14-vuotiaana mennään suoraan niin kuin junnojen MM-kisaa kohti. Että siihen meillä on 2 vuotta aikaa, niin nyt me tehdään se kaikista kovin työ, että me oltaisiin siinä kohtaa sit valmiita. Stay same place, bend your knee, touch 10 times, 7, 6, 2, ja ulos. Kun laji keskittyy virheiden korjaamiseen ja tavallaan siihen, että pitää koko ajan niin kuin pystyä olemaan parempi jossain asiassa, että miten sitä asiaa sille lapselle sanoo, kuinka hyvin perustelee, että minkä takia sitä asiaa pitää korjata ja että lapsi ymmärtää itse, että minkä takia se virhe on virhe ja että minkä takia se on hyvä sit korjata sieltä. Kyllä sen palautteen yleensä ottaa ihan hyvin mieli vastaan, kun kuitenkin se on tarkoitettu sille, että niin kuin sä kehittyisit itse. Helposti valmentajat lähtee huutaan sen melun ja musiikin ylitte ja lapset on herkässä iässä ja ne välttämättä lapsia miellä sitä itselle positiivisena juttuna. Siinä pitäisi olla niinku ristari. Mun mielestä se on semmoinen, mitä pitää karsia ehdottomasti tästä lajikulttuurista sitten pois. Hyvä, varmasti on mennyt jo yli puolet ajasta, jaksat vielä. Tulee kato notkeen ja sitten hypyt on ylispakaadissa, onko se kivaa? Niin. Joo, tuntuu. Vielä. Voit sä vähän tsempata, kun tuntuu niin hirveältä. Tosi kannustavaa.
ainakin haluaisin oppia vielä vähän paremmin esimerkiksi ohjelmaan niin kuin eläytyy ja kuuntelee musiikkia tarkasti ja tekee vartalotkin sen niin kuin täyttää musiikin. Se on tosi kiva, kun me tehdään aina makoton kaa tosi pitkä sellainen lattialämpö, niin sit me ei tehdä hirveästi muuta. Tai silleen, on ne silleen vähän rankkaa, mutta ne on ihan kivoja juttuja kuitenkin. Onks kova nälkä? Ei. Eikö? Saiko se läksyt tehty? Juu. Joo. Hyvä. Mitäs teillä on koulussa tänään ruokana? Kastiketta ja perunoita. Okei. Ainakin mun vanhemmat tukee mua tosi paljon, että esimerkiksi jos on tulossa kisoja tai jotain, niin aina tsemppaa tosi paljon. Ja jos tuntuu, että joskus vähän väsyttää, niin ne tsemppaa, että kyllä siellä treeneissä sitten taas jaksaa ja tulee sellainen hyvä fiilis. No kyllä se ainakin meillä on mennyt ihan lapsen ehdoilla. Että kyllähän itse on ihan halunnut tätä asiaa ja ei ole koskaan tosiaankaan tarvinnut niin kuin mitenkään tuputtaa, vaan kyllähän itse on halunnut reeneihin mennä. Ja varmaan siinä vaiheessa, jos lapsi itse sanoo, että ei jaksa tehdä sitä ja on jotenkin koko ajan äärettömän väsynyt ja turhautunut ja näin, mutta niin kauan kun se lapsi sitten nauttii siitä ja on iloinen ja jaksaa tehdä myös muutakin asioita sen reenin ulkopuolella, niin mä koen, että se on liian rankkaa. Ikinä se mitalli tai sijoitustavoite ei ole mulle tärkeä. Toki se on tosi hienoa nähdä tyttöjen silmistä se innostus ja palo, kun ne kuulee, että ne on saanut upeat pisteet ja menestyy ja pääsee palkinnoille. Iso aalto, Saimi, muista syöksy Peffa sisään. Iso mato, pysäytä. Itselle on tärkeämpää, että ne onnistuu niissä asioissa, mitä on mietitty ennen. Ennen kilpailua yksittäiset tasapainot, hypyt ja niiden yhdistäminen, ne tekee tosi vaikeaa ohjelmaa tällä hetkellä, että siellä on paljon jännitettävää myös valmentajille. Tuntuuhan se hienolta. Itse olen kanssa aikanaan kilpaillut kylläkin eri lajissa, mutta on myös semmoinen kilpailuhenkinen luonne, niin kyllähän siinä elää mukana ihan täysillä ja samalla fiiliksellä. Että tappio tuntuu kurjalta ja voitot tuntuu tosi oikein hienoilta. Että kyllä ne on upeita hetkiä. Mä en miettinyt koskaan, että mä lopettaisin tän lain, koska joukkue voimistelu on parasta. Mä koen, että lasten valmentaja tavallaan synnyttää sen rakkauden ja palon sitä lajia kohtaan. Silloin kun ne innostuu ja ne tavallaan niin kuin tekee kaikkensa sen lajin eteen, niin silloin se menestys kantaa myös pitkälle. 4, 5, 6. Että ei ole pelkkiä niitä ulkoisia tekijöitä mitalleita kaulassa, vaan oikeasti haluaa päämäärätietoisesti mennä jotain pistettä kohti. 1, ylös. 2, ylös. 3, ylös. 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10.